Tämä päästään sitten menemään kuvaajalle tangentti suora kuvaajan ulkopuolisen pisteen kautta. Ja kuvassa näyttää seuraavalta. Meillä on tuommoinen oranssi kuvaaja, ja se voisi olla vaikkapa joku rallitiepätkä. Ja sitten täällä menee oranssi auto, tietä pitki, ja sitten kuvitellaan, että auto lähtee niin sanotusti lapasesta ja lähtee tangentisuuntaa kohti penkkaa. Jos se nyt ei osuus mihinkään, niin olettaa, että se kulkee tuonne pitkälle, pitkälle asti ja kulkee B-pisteen kautta. Ja kysymys kuuluu, että missä kohtaa se auto lähti irti tiestä, kun se kulki tuonne B-pisteeseen. Ja huomataan, että tässä on kaksi mahdollisuutta ainakin, eli noin x-arvo 0,06 ja noin x-arvo 1. Ja tässä kolmaskin mahdollisuus on nimittäin noin x-arvo 4,2. Se tulee tuolta ylhäältä, vähän voidaan zoomailla sieltä. Mutta miten voitaisiin laskea sitten tuo xa arvo, eli että millä arvolla tuo tangentti on sellainen, että se kulkee tuon pisteen b kautta. Ja toisaalta, jos haluttaisiin laskea tuon tangentti suora yhtälö myöskin, niin miten se saataisiin selville. No me voidaan hyödyntää a ja b pisteen välille muodostuvaa suorakulmasta kolmio ja siihen saadaan tuolle tangenttisuoralle kulmakerroin, eli kulmakerro on korkeuden muutos, eli delta y vihreällä tuossa jaettuna sivusuunnassa siirtymällä, eli delta x. Ja tuo delta y saahan tuon b-pisteen ja a-pisteen y-koordinaattien erotuksena, eli yb, eli 1 miinus ya, eli funktioarvo x Se on tuolla yläkerrassa. Ja sitten x-suuntainen siirtymä saadaan xb, eli b.x koordinaatti, eli kolmonen, ja siitä vähennetään a.x koordinaatti, eli xa. Mutta meillä on myös toinen tapa esittää se tangenttisuoran kulmakerroin. Nimittäin me tiedetään tuo funktion f-lauseke, ja me osataan derivoida tuo, tuon polynomi, niin tuon funktion derivaattafunktion, eli f-pilkku avulla, saadaan myöskin tuo tangentin eli kt. Eli meillä on kaksi erilaista esitystä. Tuossa ensimmäinen, tuossa toinen tälle tangenttisuoran kulmakertoimelle. Ja näiden avulla me voidaan laskea kaikki ne xa arvot joilla tuo ehto toteutuu, että tuo tangentti kulkee tuon pisteen b kautta. No sitten kun me tietää tuo kulmakerroin, niin me voidaan hyödyntää pisteen kautta kulkevan suoran kaavaa tuon tangenttisuoran yhtälön ratkaisemisen. Me tietää nimittäin, että tuo tangenttisuora kulkee pisteen B kautta, ja me tietää sen kulmakerroin, me on ensin saatu näiden tietojen pohjalta se laskettua, niin silloin sijoittamalla B.Y-koordinaatti ja B.X-koordinaatti ja tuo tiedetty kulmakerroin tuohon pisteen kautta kulkemaan suora yhtälö, niin saadaan lopulta myöskin tuo tangenttisuora yhtälö selville, jos se halutaan. Ja käsitellään sitten tämä laskuna. Eli tehdään silleen, että määrittää ensin tuo funktion f derivaattafunktio. No sitten tuo tangentin kulmakerroin, se on tuon ylemmän kaavan mukaan tuosta kolmiosta sijoittaa nuo tiedetyt arvot, eli halutaan, että se tangenttisuora kulkee tuon pisteen 3, 1 kautta, joten tuohon y, b tulee tuon b y koordinaatti, eli 1. Sitten siitä vähennetään funktioarvo x, a, ja sitten nimittäjän tulee B t, x koordinaatti eli kolmone ja siitä vähennetään tuo xa. Toisaalta tuo tangentin on tuon derivaata avulla seuraavaa. Eli funktion f derivaatta kohdassa xa ja se kun kirjoittaa lausekkeena, niin sitten tulee 6xa toiseen minus 6xa plus 1. Ja nyt jos muodostaa yhtälö näistä kahdesta erilaisesta kt-esitystavasta, niin me saadaan tuolta tuo XA ratkaistua, ja se XA tulee kertomaan meille ne X-koordinaatin arvot, joita vastaavissa kuvajan pisteissä tuo kuvaille piirretty tangentti kulkee tuon B-pisteen kautta. Eli noista kulmakertoimen KT lausekkeesta saadaan seuraavanlainen yhtälö. Eli jos otetaan tuo ensimmäinen esitysmuoto ja tuo toinen esitysmuoto, niin ne on yhtä suuret, koska ne oli molemmat KT. Ja näin ollen sitten vielä jos kirjoitetaan tuo funktioarvo kohdassa xa, niin tämä saadaan seuraavaan muoto. Eli kirjoitettiin tuo yksi miinus ja sitten funktioarvo xa. Ja funktion lauseke oli tuolla. Jos tuo xa sotkee, niin voit ajatella vaan pelkästään x. Ja sitten tuo oikea puoli säilyy sellaisena. Ja nyt tämä voidaan molemmilta puolilta kertoa kolme miinus xa, -alla. Olettaen, että se on eri suuri kuin 0, eli xa on eri suuri kuin kolmonen. Ja oikealle tulee 3 miinus xa kertaa 6xa toiseen miinus 6xa plus 1. Eli miinus 6xa kolmanteen plus 24xa toiseen miinus 19xa plus 3. Ja vasen puoli säilyy sellaisena ja tehdään sitten sillä tavalla, että siirretään kaikki termit tuonne vasemmalle puolelle. Eli nyt jos tämä yhtälö saataisiin ratkaistua, niin sitten me tiedettäisiin nuo xa arvot, joilla, eli joihin kohtiin tuo xa siirtämällä tuo tangentti kulkisi tuon bn kautta. Mutta nyt ongelma on se, että meillä on täydellinen kolmannen asteen yhtälö, ja meillä ei ole semmoiselle ratkaisukaavaa olemassa. Ratkaisukaava on kyllä olemassa, niin sanottu kardanon kaava, mutta sitä ei lukiossa käsitellä. Ja se on suht monimutkainen. Voit Wikipediasta esimerkiksi katsoa. Cubic Equation hakusanalla esimerkiksi löytyy. Mutta vilkastaan tätä laskimella. Eli otetaan laskimesta jotain EQA-moodi ja sieltä f2 eli polynomial. Ja sitten sanotaan, että kolmannen asteen polynomia halutaan ratkaista. Eli painetaan f2. Ja sitten syötetään nuo kertoimet, eli x kolmannen kerro on nelonen. Sitten x toisen kerro on miinus 21. x kerro on 18. Ja vakiotermi on miinus 1. Ja sitten painetaan f1, eli solve. Ja saadaan, että ratkaisut on miinus 4,19, tasan 1 ja 0,06 pyöreästi. Eli samat, mitkä nähtiin siellä jo kuvassa aikaisemmin tuossa noin. Eli noin 0,06, tasan ykkönen ja noin 4,19. Ja kirjoitellaan tuohon näkyviin sitten vielä noin laskimella saadut ratkaisut. Mutta mitä jos me tarvittaisiin tähän tarkat arvot näille kahdelle muulle juurelle? No me saataisiin ne tarkat arvot myöskin selville. Nimittäin voitaisiin jakaa tuo, nyt kun tietää yksi täsmälleen oikein oleva nollakohta, niin se tekijöihin jako räppi, mikä aikaisemmissa videoissa on esitettynä, niin siellä oli, että jos tiedät polynomin nollakohdan a, niin termi x miinus a sen polynomin jakaa. Eli koska tuo x a on yksi, on nollakohta tuolle yhtälölle, niin jos tiedät polynomin nollakohdan a, niin termi x miinus a sen polynomin jakaa nyt se x miinus a ja tässä on tämä x a, ne voi olla vähän hämääviä, mutta jos tämä x alaindiksi a tässä nyt hämää, niin ajattele pelkästään, että x. 4x kolmanteen, miinus 21x toiseen, niin edelleen. Ja x on noin 0,06. Ja siispä tuo yhtälön vasen puoli tuolta tähdestä voitaisiin jakaa x miinus ykkösellä, ja se jako menisi tasaan. Ja sitten kun jakokulmassa Suorittaan tuo jakolasku, niin sen jälkeen huomata, että tuo tähden vasen puoli voidaan esittää seuraavassa muodossa tekijöinä. Ja siitä saadaan toisaalta asteen yhtälön lopulta x alle kaksi ratkaisua, jotka on 17 plus miinus 273 neljä juuri jaettuna kahdeksalla. Ja yhteensä siis nuo ratkaisut oli xa on 1 tai xa on tuo 17 plus miinus. Ja näin ollaan siis löydetty ne x-akselin kohdat, joita vastaaviin kuvajan pisteisiin piirretty tangentti kulkee pisteen 3, 1 kautta. Ja meillä oli kiellettynä arvona arvo xa ei saa olla kolmonen. Ja mikään näistä ratkaisuista, mikä saatiin, ei ole kolmonen. Eli ykkönen. Ja sitten tuolla tuli 0,06 ja noin 4,2 niin mikään niistä ei ole yhtä suuri kuin kolme, eli ei mitään ongelma. Eli näin ollaan löydetty x-akselin kohdat, joita kysyttiin, ja jos haluttaisiin nuo tangenttiyhtälöt sitten määrittää, niin ne saataisiin tuon pisteen kautta kulkevan suoran kaavan avulla, eli tangentin kulmakerroin saataisiin tuohon derivaattalausikkeeseen xa sijoittamalla, ja ne xa oli ne kolme arvoa, mitkä sillä äsken laskettiin, ja sitten sijoitellaan vielä tuo B-pisteen koordinaatit ja siitä saataisiin se tangentin yhtälö lopulta selville, mutta ei tehdä sitä enää tähän videoon.